No niin, nyt voin alkaa tässä sitten kertoa vammaisten oikeuksista ja itse asiassa kaikista tärkeimmästä vaikuttamisinstrumentista, mikä meillä tällä hetkellä on, eli tämä YK:n yleissopimus vammaisten henkilöiden oikeuksista, joka YK:ssa hyväksyttiin vuonna 2006 ja sen on Suomikin allekirjoittanut 2007, mutta me kovasti odotetaan, että Suomi sen ratifioisi. Ja tämä ratifiointi tarkoittaa sitä, että silloin kun Suomi tämän sopimuksen ratifioi, niin siitä tulee Suomea sitovaa lainsäädäntöä. Tällä hetkellä on muutama lainsäädäntömuutos esteenä, että tätä sopimusta ei ole vielä voitu ratifioida, mutta on arvioitu, että 2012-2015 sillä välillä Suomi tämän sopimuksen ratifioisi. Ja oikeastaan keskeisin asia tässä sopimuksessa on se, että se kieltää syrjinnän kaikilla elämän alueilla, mutta toisaalta sallii myös tämmöisen niin sanotun positiivisen erityiskohtelun, mikä tarkoittaa sitä, että jos vammaiset esimerkiksi tarvii kuljetuspalveluita tai muita tulkkipalveluita, niin myöskään tämä ei tarkoita sitä, että muita ihmistä syrjittäisi, muita ihmisiä sitten syrjittäisi. Ja siitä on kysytty aika paljon, että perustetaanko tällä sopimuksella jotain uusia oikeuksia vammaisille, niin ei perusteta uusia oikeuksia, vaan lähinnä täsmennetään niitä aikaisemmissa vanhemmissa YK:n yleissopimuksissa ja muissa ihmisoikeussopimuksissa olevia oikeuksia. Ja itse mä näen oikeastaan kaikista tärkeimpänä tässä, jos poimitaan sieltä, niin tämä sopimushan pitää sisällään yli 50 artiklaa lähtien ihan oikeudesta elämään, esteettömyys, saavutettavuus ja niin edelleen. Mutta mun mielestä tärkeimpinä on tietoisuuden lisääminen vammaisuudesta, joka liittyy läheisesti tähän asennepuolen korjaamiseen. Eli mikään yhteiskunnassa ei tule muuttumaan eikä vammaiset pääse yhdenvertaiseen asemaan, ellei asenteet muutu. Sitten oikeastaan toisena erittäin tärkeänä juttuna mä näen sen, että tämä sopimus edellytti jo tämän sopimuksen tekovaiheessa, että vammaiset osallistetaan tähän sopimusprosessiin. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä kun säädetään vammaisia koskevia tai tehdään vammaisia koskevaa lainsäädäntöä, niin vammaiset henkilöt on itse otettava mukaan tähän päätöksentekoon. Syrjintähän on kielletty monessa eri laissa, että jos ajatellaan Suomessakin, niin tämä lähtee ihan syrjinnän kielto ja yhdenvertaisuussäännökset ihan perustuslain tasolta ja lisäksi sit näistä ihmisoikeussopimuksista. Ja jos puhutaan vammaisten syrjinnästä, voidaan eritellä esimerkiksi, puhutaan välittömästä syrjinnästä, mikä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi jos vammainen henkilö hakee työpaikkaa, niin hänelle sanotaan, että kun sä käytät pyörätuolia tai olet kuuro, niin sä et saa tätä työpaikkaa. Ja se tyssää välittömästi siihen. Välillinen syrjintä tarkoittaa lähinnä sitä, että henkilöä ei suoranaisesti syrjitä, vaan se syrjintä tulee niin kuin oikeastaan kiertoteitse. Esimerkkinä nyt vammainen henkilö, joka haluaa mennä opiskelemaan johonkin oppilaitokseen, mutta käyttää pyörätuolia ja oppilaitoksessa onkin paljon portaita, niin ei kerta kaikkiaan pysty siellä opiskelemaan. Eli yhteiskunta asettaa tämmöisiä rakenteellisia esteitä. Puhutaan myös rakenteellisesta syrjinnästä. No mitä sitten on tehtävissä, kun vammainen henkilö kohtaa syrjintää? Niin tällä hetkellä voi sanoa, että tilanne on Suomessa aika heikko ja
mulla on ainakin kovat odotukset, että tämä YK-vammaissopimus, koska se edellyttää valvonta- ja seurantajärjestelmän kehittämistä, niin sitä kautta me saataisiin parempia vaikuttamiskeinoja, joilla pystyttäisiin syrjintätapauksiin sit puuttumaan. Tällä hetkellä syrjintä on rikoslaissa kielletty, että räikeimmissä tapauksissa, jos vammainen henkilö kohtaa syrjintää, hän voi ottaa yhteyttä poliisiin, mutta tällä hetkellä semmoista kevyempää syrjintään puuttumiskeinoa ei ole olemassa. Esimerkiksi vammainen henkilö ei voi tällä hetkellä ottaa vähemmistövaltuutettuun yhteyttä, koska vähemmistövaltuutetun toimiala koskee vain etnistä syrjintää. Eli me tarvittaisiin lisää instrumentteja siihen, että voitaisiin puuttua syrjintään. Nyt on perusteilla vuonna 2012 alusta tulee tämmöinen kansallinen ihmisoikeusinstituutio, ihmisoikeuskeskus eduskunnan oikeusasiamiehen yhteyteen. Ja tällä tulee varmaan osaltaan olemaan sitten niin kuin merkittävä asema myös syrjinnän seurannassa ja syrjinnän valvonnassa. Tätä YK-vammaissopimusta niin valvoo semmoinen vammaisten oikeuksien komitea, johon valitaan aina määrävuosittain edustajia. Ja samalla kun Suomi allekirjoitti tämän yleissopimuksen, niin Suomi allekirjoitti myös tämmöisen valinnaisen pöytäkirjan, mikä mahdollistaa sitten ihan yksittäisille vammaisille henkilöille mahdollisuuden valittaa tähän vammaisten oikeuksien komitealle. Mutta tämä edellytys myös on se, että Suomi ratifioi tämän yleissopimuksen sekä tämän valinnaisen pöytäkirjan. Ja tosiaan tätä Suomi ei ole vielä tehnyt. Toisena edellytyksenä, että tähän komitealle voi sitten valittaa, on se, että kaikki Suomessa käytössä olevat muut oikeusreitit on käytetty. Mutta käytännössä mä näen hyvin suurena merkityksenä tämän vammaisten oikeuksien komitean, tämän yksilövalitusmenettelyn ja sitten toisaalta tämän toisen seurantajärjestelmän. Eli Suomen pitää antaa määräaikaisraportteja tälle vammaisten oikeuksien komitealle, että miten Suomi on täyttänyt tämän sopimuksen velvoitteita sitten Suomessa. Kiitos.